Jos sulla on toimistotyö, niin sulla on ainakin 3 näistä. Kohta 1. Jos ei sulla käänny pää kumpaankin suuntaan 90 astetta, paina hartiaa taaksepäin ja käännä päätä, pidä 5 sekuntia. Kohta 2. Lapaväli. Aivan varmasti eteenpäin pyörtyneestä olkapäistä. Kireänä, paina 10 sekuntia, hengitä ja toista. Kohta 3. Heräätkö aamulla päänsärkyihin, todennäköisesti niska ja kallonpohja, hapenpuutteesta iskemoitunut, paina, vetele, toista. Kohta 4. Hartiat korvissa, tuttu homma, stressiä, tuttu homma. Paina hartia alas, kallista päätä, pidä 5 sekuntia, toista. Jos toi oli sun golflyönti, niin sä tulet tarvimaan tätä sun alaselälle. Sivusuunnassa painetta, tää muuttaa peliä. Pakaroihin jomottaa, todennäköisesti istut 8 tuntia päivässä. Ei hätää, eti suoliluuharju, paina kiinnityskohdista. Kantapäähän sattuu, askeltaminen sattuu, ei hätää. Jalkapohjaa, akillesjänni. Hiirikäsi puutuu, käsivarsi kipuilee, ei hätää. Pieni pallo ojentajille, iso pallo koukistajille. 7 kohtaa kehossa, 1 työkalu, muutama minuutti päivässä ja nyt sä tiedät mistä ne löytää. Ostettua Spiinan sä saat yli 20 minuuttia videomateriaalia Spiinan monipuolisesta käyttömahdollisuuksista.